Mä oon Riikka Ranta ja mä toimin Sylva ry:ssä lapsiperhetyön asiantuntijana. Sylva ry on lasten, nuorten aikuisten ja heidän läheistensä valtakunnallinen potilasyhdistys. Ja Sylva tarjoaa tukea sellaisessa tilanteessa, kun joku perheessä tässä tilanteessa lapsi, nuori tai nuori aikuinen on sairastunut vakavasti syöpään. Suomessa sairastuu noin 150 lasta vuosittain syöpään, mutta valtaosa heistä paranee. Syöpähoidot ovat rankkoja ja esimerkiksi leukemian hoidot kestää jopa 2,5 vuotta. Perhe on pitkään poikkeustilassa ja tähän poikkeustilanteeseen perhe tarvitsee tukea. Mä toimin Sylvassa lapsiperhetyön asiantuntijana ja mun vastuualueena on perheiden tuki. Ja kun me puhutaan perheiden hyvinvoinnista, niin tuki on pääsääntöisesti vanhemmuuden tukea. Silloin kun lapsen syöpä diagnosoidaan, niin perhe humpsahtaa ihan uuteen maailmaan ilman minkäänlaista ennakkovaroitusta. Vanhemmuus muuttuu, perheen arki muuttuu ja perheen se tunneilmapiiri muuttuu hyvin vahvasti. Siellä ollaan hoidon yhteistyökumppani. Täytyy opetella hoitamaan lasta. Perheen talous saattaa heilahtaa, sillä jompikumpi vanhemmista yleensä jää kotiin tai omaishoitajaksi. Me kuljetaan perheen ja vanhempien rinnalla ihan sieltä diagnoosivaiheesta syöpähoitojen päättymiseen asti ja sen jälkeenkin. Se, mitä Sylva tekee perheiden, vanhempien, sisarusten, itse syöpään sairastuneiden lasten kanssa, me pyritään löytämään yhdessä heidän kanssa niitä perheiden voimavaroja, jotta tästä rankasta tilanteesta selviää. Esimerkiksi toivon näkökulma, se että elämä jatkuu, on yksi semmoinen vahvistava tekijä tämmöisessä tilanteessa koko perheelle. Toivoa luo jo ihan se, että tietää, että on muitakin, ketkä on kokeneet tämän saman. On muita, ketkä on selvinneet tästä lapsen sairaudesta. Lapsen sairastuessa vanhemmat ei yleensä koe sitä oman tuen tarvetta välttämättömänä lainkaan, mutta tämä lapsen sairastuminen vakavasti on aina kriisi. Sylvan toimintaa osallistuvat perheet antaa usein palautetta siitä, että perheet ovat saaneet konkreettisia työkaluja sinne omaan arkeensa, miten käsitellä niitä vaikeita tunteita, miten parantaa perheenjäsenten välistä vuorovaikutusta ja miten selvitä lapsen vakavan sairauden aiheuttamasta kriisistä eteenpäin. On todella tärkeää hakea tukea. On se sitten Sylvasta, läheisiltä ihmisiltä, hoitotahosta. Tärkeää on, että ei jää yksin.